Niin, 20. päivä lokakuuta ja Jarkon kanssa täällä Terjahissa ja tämmönen naaraspuolinen nyt tipahti tuosta männystä. Kävi sillä lailla, että osuman jälkeen se räpisteli tuohon mun piilokotun viereen. Siinä räpisteli vielä siipeä ja saman tien kanahaukka iski siihen kiinni, että mun piti mennä väliin, että sai omani pois. Meinas kanahaukka vetää välistä, mutta hyvä näin. Thank you.